Creapac on pakkausalan yritys ja palvellaan meidän asiakkaita aika laajalla valikoimalla erilaisia pakkausmateriaaleja ja sitten koneita ja laitteita. Me aloitettiin Netelon kanssa yhteistyö 2017. Me aloitettiin tekemällä hakukoneoptimointia ja sitten nyt keväällä päätettiin, että uudistetaan meidän kotisivut ja verkkokauppa ja siihen sitten oli aika luonnollista, että valittiin Netelo kumppaniksi, koska yhteistyö oli mennyt hyvin vuosien varrella sen hakukoneoptimoinnin suhteen ja oltiin erittäin tyytyväisiä yhteistyöhön ja oikeastaan koko paketti on nykyään Netelolta. Kotisivujen merkitys on erittäin suuri, että me tosiaan pääosin palvellaan yritysasiakkaita, tehdään B2B-kauppaa. Kyllähän se myynti on kehittynyt, verkkokauppamyynti on kehittynyt oikein hyvin. Se rupeaa olemaan jo aika tärkeä osa meidän liiketoimintaa ja ennen kaikkea niin, että kun ihmiset hakee niitä tuotteita vaikka nyt sitten Googlen kautta, niin se, että ne meidän tuotteet sieltä löytyy ja sitä kautta meille tulee näitä liidejä ja sitten yhteydenottoja asiakkailta. Niin kyllä se on erittäin tärkeää oikeastaan välittömästi, kun uudet kotisivut ja verkkokauppa avattiin, niin monilta asiakkailta, nykyisiltä ja sitten uusiltakin asiakkailta saatiin palautetta, että ne on oikein hyvän näköiset ja toimivat. Ja kyllä Netelo on hyvä kumppani jo ja me ollaan koettu, että me saadaan heiltä uusia ideoita ja he on varmasti siellä aulaharjalla kyllä ja siellä on tekemisen meininki. Yhteistyö Netelon kanssa on sujunut oikein hyvin, että kyllä me ollaan oltu todella tyytyväisiä, ehkä sitä kuvastaa se aika pitkä noin 7 vuoden yhteistyö, mitä ollaan tehty Netelon kanssa ja päinvastoin sitä on niin kehitetty ja syvennetty, että ollaan oltu oikein tyytyväisiä kyllä.